Satu Hierota, Pikku Kisun pääsiäinen, kirjoittanut Sari Hyvönen. Hengitä syvään ja laita kädet hierottamaan selälle. Kevät aurinko paistoi kirkkaasti. Ja lämmitti Pikku Kisun selkää. Kohta on pääsiäinen, ajatteli Pikkukisu. Pikkukisu oli kylvänyt ruohon siemeniä. Ja ruoho oli kasvanut korkeaksi. Pikkukisu oli asettanut ruohon koristeeksi kauniin värisiä, pikkuisia monia. Pikkukisun äiti oli kertonut, että pääsiäinen on suuri kevään juhla. Ihmiset keräävät silloin pajunkissia, pitkiä oksia, joissa on pienet pehmoiset kukat, kuin pienet kissan pennut. Oksiin laitetaan myös koristeita. Pääsiäisenä Pikkukisu etsii suklaamunia, joita äiti on piilottanut puutarhaan. Siellä Pikkukisu nyt etsii suklaamunia. Montakohan hän mahtaa löytää? Hyvää pääsiäistä kaikille.